Tällä videolla näytämme, kuinka vaihdamme paristot PowerMasterin käyttölaitteisiin. Paristojen vaihdon tarve näkyy keskuksella keltaisena merkkivalona, jota voi selata keskuksen OK-näppäimistöllä. Jos hälytykset on siirretty vartiointiliikkeeseen, tulee siitä ilmoittaa kyseisen liikkeen hälytyskeskukseen. Tarvittavat työkalut pariston vaihtoihin on talttapäinen ruuvimesseli sekä pieni ristipäinen ruuvimesseli kauko-ohjaimen pariston vaihtoon. Kosketusnäytölliselle näppäimistöllä tarvitaan 4 kappaletta AA-paristoja, perusnäppäimistölle 1 kappale CR123A-paristo sekä kauko-ohjaimiin nappiparisto mallia CR2032. Kosketusnäytöllinen näppäimistö on kiinni seinätelineessä. Irrota telineen alaosassa oleva ruuvi irti, jonka jälkeen nosta näppäimistön oikea puoli ensin ylös ja selkeä vasen puoli, jolloin näppäimistö irtoaa seinätelineestä. Pariston kotelon kansi aukeaa laittamalla ruuvimesselin talttapää sille kuuluvan hahloon, napsauttamalla auki kansi aukeaa. Poista paristot laitteesta. 2 muuta paristoa ovat syvemmällä. Kopauta laitetta hieman käteesi vasten ja saat paristot pois laitteesta. Lisää uudet paristot laitteeseen ja huomaa paristojen napaisuus. Työnnä ensimmäinen paristo syvälle laitteeseen ja toinen paristo siihen perään. Kiinnitä kansi niin, että kannen toinen puoli, molemmat hahlot ovat paikallaan, jonka jälkeen paina kansi kiinni. Sen jälkeen näppäimistö sijoitetaan seinätelineeseen niin, että vasen puoli laitetaan laitteeseen ensin kiinni, jonka jälkeen se liukuu paikalleen oikein. Numeronäppäimen pariston vaihto on yksinkertainen. Nosta näppäimistö irti telineestä. Takana on kansi, joka vain sormella aukaistaan ja paristo poistetaan. Sen jälkeen lisätään uusi paristo. Huomaa jälleen napaisuus. Kansi kiinni. Ja näppäimistö takaisin telineeseen. Kauko-ohjaimen pariston vaihtoon tarvitaan pieni ruuvimesseli. Ruuvi löytyy kauko-ohjaimen takakannesta. Aukaise ruuvi ja huomaa, että ruuvi on hyvin pieni, ettet hukkaa ruuvia. Aukaise kansi ja työnnä vanha paristo esimerkiksi käyttämälläsi ruuvimesselillä pariston kotelosta pois. Ota uusi paristo ja laita se sille kuuluvaan paikkaan niin, että teksti on ylöspäin. Sen jälkeen sulje kansi. Paristojen vaihtojen jälkeen keskusyksiköllä palaa edelleen keltainen merkkivalo. Merkkivalo sammuu käyttämällä esimerkiksi kauko-ohjaimesta hälytykset päälle ja pois. Muista myös ilmoittaa hälytyskeskukselle, että paristot on vaihdettu, sekä hävitä paristot asianmukaisella tavalla.